Hei vaan kaikki rakkaat kuulijat täällä studiossa ja siellä kameran takana. Et nyt on tässä kesä jo kivasti pyörähtänyt eteenpäin. Ja toivottavasti meillä on ollut hyviä lomahetkiä. Mutta yksi on ihan varma, että Herra haluaa tänäänkin meitä taas kohdata. Ja Herra haluaa rohkaista ja virvoittaa. Niin kuin joka päivä. Tänään puhumme taas Jeesuksesta. Ja käymme Jeesuksen tykönä hakemassa aarteita, jotka hän tuo meille pyhän henkensä kautta. Kaikki nämä aarteet ovat peräisin Jeesuksen ristin työstä. Sitä hedelmää me saadaan kokea täällä koko elämämme ajan. Et sinäkin, rakas kuulija siellä, voit koetella tämän saarnan ja opetuksen onnistumista siinä, että onko Jumala voinut pysäyttää sut. Ja että onko se pystynyt kokemaan Herran Jeesuksen persoonan läheisyyttä ja armahdusta ja hyväksyntää. Ja aina, missä Pyhä Henki on, niin Pyhä Henki myös haluaa herättää toivoa. Ja toisaalta sä voit myös miettiä sitä, oletko oppinut henkilökohtaisesti menemään Jeesuksen ristin tykö taas vähän paremmin. Jeesuksen risti on ollut tyhjä jo 2000 vuotta, mutta Jumala haluaa viedä meidät kaikki sinne, että me voitaisiin ymmärtää, mitä siellä on tapahtunut meidän tähtemme ja meidän eduksemme. Sinun tehtäväsi on selvittää itsellesi, mitä siellä tapahtui. Paljon asioita sinun eduksesi. Oma pahuutemme on vihollisemme. Sen nitistämiseen pitäisi jokaisesta saarnasta ja puheesta saada evästä. Jumala voitti Jeesuksen ristin kuolemassa kaiken pahuuden. Niin meidän lihassamme olevan kuin myös meille näkymättömän pahuuden. Ja sana todistaa, että asetti ne ristin kuoleman ja ylösnousemuksen kautta julkisen häpeän alaiseksi. Voitto saavutettiin ristillä. Näkyvän maailmanajan lopussa otetaan persoonalliselta pahalta vielä pois voima ja kyky kiusata ja vaikuttaa muihin itsenäisiin luotuihin, niin kuin meihinkin. Sen jälkeen sitä ei enää ole meille olemassa, vaan sen paikka on siellä, mistä Jumala on vetäytynyt pois ikuisiksi ajoiksi ja vienyt samalla pois kaikki omat ominaisuutensa. Sinne ei ole jäänyt jäljelle Jumalasta mitään. Mutta nyt, tänään tässä, on se tilanne, että me puhutaan Pyhästä Hengestä. Uudesti syntymisen jälkeisen elämän tarkoitus ja agenda. Uudesti syntyneen ihmisen kohdalla hänen pelastumisensa jälkeen on se, että Herran Jeesuksen ristintyön hedelmä voisi tulla asumaan uudesti syntyneeseen ihmiseen yhä syvemmin ja syvemmin. Ja tämä on se, mikä pullauttaa meistä pois pahaa. Eli niitä asioita, joita Jumala ei ole ihmiseen istuttanut. Tämä Jumala toteuttaa meissä Pyhän Hengen työn kautta. Ja tämän
työn tuloksena vasta itsekin opimme tuntemaan itsemme, millaiseksi Jumala on meidät oikeasti luonut. Miksi Jumala haluaa näin kasvattaa omaansa? Miksi Jumala haluaa, että hänen poikansa kuva tulisi meissä syntisissä ihmisissä, hänen lapsissaan entistä enemmän esille sen kautta, että pahuutemme väistyy? Ensinnäkin vastaus on se, että meillä itsellämme on silloin parempi olo. Jumalalle merkitsee se, että hänen lapsillaan on hyvä olo täällä maan päällä. Tämä on Jumalalle arvo. Jumala haluaa sydämestään, että meille kuuluisi hyvää. Mitä vähemmän olemme itsekään pahuutemme vallassa, sitä parempi olo meillä on. Ja silloin aidosti meille kuuluu hyvää. Toisekseen Jumala haluaa puhdistaa meitä, että meidän todistusvoimamme kasvaisi. Ja Jumala pystyisi käyttämään meitä entistä enemmän todistajinaan ja entistä syvällisemmin. Ja kolmanneksi, sen takia, että me suoriutuisimme henkilökohtaisesta elämästämme paremmin. Kaikesta, mihinkä Jumala on asettanut ihmisen, henkilökohtaisen kilvoituselämään, hengelliseen palvelustyöhön seurakunnassa, todistamiseen ja laupeuden työhön sen ulkopuolella. Ja maallisempaan toimeen perheen, suvun ja yhteiskunnan parissa. Rukoillaan. Herra, auta meitä ymmärtämään, miten kaikella tavalla sinä haluat auttaa ja rohkaista meitä elämässämme. Herra, viritä meissä toivo palavaksi, että sinä haluat auttaa meitä jokaisessa elämäämme kuuluvassa asiassa. Ja että sinä haluat tuoda niihin hyvän ratkaisun. Itseksemme ilman sinua emme voi saattaa asioitamme päätökseen. Anna meille taidollisuutta ja armo tukeutua sinuun. Amen. Ja haluamme, Herra, myös siunata toisiamme yli seurakuntarajojen. Herra, me olemme sinussa niin yhtä ja toistemme jäseniä. Amen. Herra Jeesus, ilmestyi ihmisen tykö aluksi, jotta voisi nostaa, viedä, kantaa ja pelastaa ihmisen iankaikkisuuteen. Kun tämä työ on tehty, niin Jeesus jää ihmisen tykö ja auttaa ja auttaa ja auttaa häntä koko hänen loppuelämänsä ajan. Näin me voidaan kuvata uudesti syntymistä, josta Raamattu kertoo, ja näin me voidaan kuvata Pyhän Hengen täyteistä elämää, jonka Jeesus haluaa virittää meille. Jeesus opetti opetuslapsiaan ennen kuolemaansa: minä tulen takaisin teidän tykönne. Ja Jeesus lupasi antaa toisen samankaltaisen puolustajan kuin hän itse on ollut opetuslapsille. Ja se toinen samankaltainen apu tulee tapahtumaan Pyhän Hengen kautta, jonka hän vuodatti tänne maan päälle helluntaina. Tänään keskitytään tähän Pyhän Hengen täyteyteen, siihen, että Jumala voitelee hengellään uudesti syntynyttä lastaan. Siihen, että Jeesus on itse henkensä kautta uudesti syntyneen lapsensa rinnalla, tykönä, auttaa, johdattaa ja täyttää. Verrataan ensin jotakin uudesti syntymisestä ja hengellä täyttymisestä.
näitä asioita keskenään. Ihmisen näkökulmasta uudesti syntyminen ja pelastuminen on sitä, että ihmisellä on huoli omasta itsestään ja pelastumisestaan suhteessa Jumalaan. Toiset ymmärtävät tässä vaiheessa niin selvästi oman kadotetun iankaikkisuuden tilansa. Toiset puolestaan haluavat tehdä selvän valinnan Jumalan ja maailman välillä. Ja voi sitä ihmeellistä rauhan ilmapiiriä, joka syntyy Jumalan lapsen sydämeen sinne sisäiseen ihmiseen, kun saa valita Jeesuksen, tunnustaa syntinsä ja elää henkilökohtaisesti omalla kohdallaan todeksi armahduksen ja Jumalan suunnasta tulevan hyväksynnän. Sitten ihmisen näkökulmasta pyhän hengen täyteinen elämä alkaa sillä, että alkaakin turvautua Jumalaan, ei enää omaan itseensä ja entisiin tapoihinsa. Uskaltaa nöyrästi, mutta päättäväisesti tunnustaa omaa uskoaan ja uskon ratkaisuaan, alkamalla elää toisin. Tässäkin huomaamme selvän valinnan, niin kuin uudesti syntymisenkin yhteydessä. Joillekin pyhällä hengellä täyttyminen, varsinkin se ensimmäinen kerta, sisältää myös selvän kokemuksen. Mutta ennen tätä kokemusta on tapahtunut ihmisen selvä valinta. Raamattu kertoo, että ennen helluntaita opetuslapset päättivät, eli valitsivat, olla jättämättä Jeesuksen seuraajien seuraa ja päättivät odottaa Jeesuksen lupausta, jonka hän oli pyhästä hengestä antanut. Korneliuksesta ja hänen perhekunnastaan kerrotaan apostolien teossa vähän myöhemmin. Kerrotaan, että he olisivat olleet ensimmäiset ei-juutalaiset, joihin Jumala vuodatti henkensä, täytti hengellään. Jumala laski sen heihin Pietarin puhuessa heille, jossa puheessa Pietari toi esiin uskon valinnan Jeesuksen puoleen ja päätöksen valita tehdä oikein. Tai niin kuin sanasta sanotaan, sanasta sanaan kerrotaan tässä kohdassa apostolien teot 10 ja 35. Jokaisessa kansassa se, joka häntä pelkää. Jumalan pelko on niin voimakasta pahan vihaamista, että alkaa toimia, tehdä oikein. Siis jokaisessa kansassa se, Pietari puhui, joka häntä pelkää ja tekee vanhurskautta, on hänelle otollinen. Vanhurskaus tarkoittaa oikeamielisyyttä. Tämä me voidaan kääntää esimerkiksi tällä tavalla. Tämä vanhurskaus on päättänyt elää oikeamielisesti. Muutos on tapahtunut. Ihminen on päättänyt elää toisin verrattuna aikaisempaan. Näin ihminen muuttuu siten, että ihmisestä tulee taidollinen ottamaan vastaan Jumalan antaman avun loppuelämäksi. Ihmisellä on Herran Jeesuksen läheisyys ja lisäksi kasvavassa määrin rakas Herra Jeesus saa johdattaa ja vaikuttaa elämässä. Raamattu puhuu pyhän hengen täyteydestä, pyhällä hengellä täyttymisestä ja pyhän hengen kasteesta. Olen ymmärtänyt, että pyhän hengen kaste tarkoittaa sitä, kun ihminen täyttyy ensimmäisen kerran pyhällä hengellä. Pyhän hengen täyttämä elämä alkaa pelastuneen, eli uudesti syntyneen ihmisen kohdalla. Heti. Jumala on siihen valmis heti,
kun ihminen on pelastunut. Niin monesti uudesti syntyminen ja pyhällä hengellä täyttyminen tapahtuvat niin samaan aikaan, että ne tapahtuvat ikään kuin yhtenä ja samana pakettina. Mutta käytännössä tällöin ihminen valitsee kaksi asiaa vankasti elämäänsä. Uuden perustuksen, eli Jeesuksen elämäänsä. Ja lisäksi haluaa ja pystyy luopumaan entisestä elämästään. Eli vaikka Jeesuksen sanoilla, mitä Jeesus otti esiin kylväjävertauksessa, tämän maailman himot ja pelot. Ihminen pystyy tunnistamaan näitä itsestään ja pystyy jakamaan nämä ongelmat Jumalalle. Ja Jumala pystyy auttamaan ihmistä kukistamaan itsessään nämä himot ja pelot. Otimme äsken esille ihmisen valinnan osuuden pyhän hengen täyteyden saamiseksi. Tätä tarvitaan aina. Mutta joskus on lisäksi kätten päälle paneminen. Näin Jumala johdatti, ikään Raamattu kertoo apostolien teot luvussa 19 Efeson seurakunnasta tai sen alusta. Tällöin tuolla oli Jeesuksen opetuslapsia. Eli varmasti ainakin osa oli pelastuneita ihmisiä, jotka eivät olleet kuulleet edes pyhästä hengestä. Siis siitä, että Jumala täyttää ihmisen ensimmäisen kerran hengellään ja sen jälkeen sitten uudesta ja uudestaan. Itse asiassa Jumala haluaa täyttää meitä koko ajan hengellään. Tämä kohta kertoo, että kun Paavali pani kätensä Efesossa asuneiden opetuslasten päälle, tuli henki heidän päälleen ja he puhuivat kielillä ja ennustivat. Aika usein hengellä täyttyessä ihmisen sisälle muodostuu jotain, jonka koemme ihmeenä. Se onkin ihme, koska se on meille yliluonnollista. Koska se tulee Jumalalle luonnollisesta maailmasta, joka on meille yliluonnollinen. Se tulee uskoa, eikä se ole ihmisen omaa sukkestiota. Niin kuin tässäkin kerrottiin, että henki tuli heidän päälleen. Ja usein näissä tilanteissa ihminen omaksi yllätyksekseen täyttyy ilolla ja riemulla. No, miltä muulta hengen täyteys voi tuntua? Siis emme hae ja etsi fiiliksiä ja tunteita, vaan teemme päätöksen seurata Herraa Jeesusta. Mutta hengen täyteys on konkreettinen asia, oma kokemus, tapahtuma, jonka elämme läpi tässä kuolevaisessa lihamme ruumiissa, läpi ymmärryksemme ja tunteidemme kentät. Siksi voimme kuvailla tätä meille todellista tapahtumaa. Eli miltä siis pyhän hengen täyteys tuntuu? Ymmärrämme, että Jumala on luonut ihmiselle psyykkisen ja fyysisen olemuksen. Nämä eivät ole virheitä. Nämä eivät ole pelkkää heikkoutta. Eikä meidän tarvitse hävetä fyysisiä ja psyykkisiä ominaisuuksiamme, vaikka ne joskus voivat esimerkiksi sairastua. Nämä psyykkiset, fyysiset ominaisuutemme ovat aina mukana kuolemaamme saakka. Näin on Jumala sen tarkoittanut. Siis se on hyvä. Ihmisen psyykkinen ja fyysinen olemus ovat valtavan hienoja luomuksia. Ja itse asiassa koko maailman kaikkeus, tämä meille näkyvä, on valtavan ihmeellistä.
voimme vain arvata, kuinka monet tuhannet ja miljoonat on ne ihmiset, jotka ovat tulleet uskoon Jumalan suhteen ja valinneet Jumalan, kun ovat pysähtyneet ja havainneet sen ihmeellisyyden ja kauneuden, jota näkyvä maailma pitää sisällään näissä kaikissa ekosysteemeissään. Mutta ymmärrämme, että syntilankemuksen kautta fyysisellä ja psyykkisellä maailmalla ja olemuksella ei ole enää ikuisuusarvoa ihmisen ja koko näkyvän maailman kannalta. Ja mehän tähtäämme nyt iankaikkisuuteen. Meille ei enää näkyvä maailma riitä. Fyysinen ja psyykkinen maailma ovat kuolemamme saakka mukana, mutta ne eivät saa enää hallita meitä niin kuin aiemmin, vaan uusi luomus, pyhän hengen kautta syntynyt. Luulen, että jokaiselle meistä käy joskus niin, että on olemassa niin vahvoja fyysisiä ja psyykkisiä kokemuksia, että luulemme niiden olevan pyhän hengen täyteyttä. Varsinkin kun jotkut saavat elää läpi ihmeellisten elämysten, uudesti syntymisten, pyhällä hengellä täyttymisten tilanteita. Että heille saattaa tulla halu kokea uudestaan jotain samaa. Tai muille, jotka näkevät näitä toisissa. Nämä joidenkin kokemat pyhän hengen aikaansaamat tapahtuvat tuntuvat lopuksi jopa fyysisinä ja psyykkisinä kokemuksina. Mutta emme etsi niitä. Niitä ilmenee, jos ilmenee. Sen mukaan, kun Jumala niitä haluaa antaa, ne eivät ole asian ydin. Vaan asian ytimenä, ensisijaisina asioina ovat kristuskeskeisyys, Jumalan etsiminen, Herran Jeesuksen lähellä eläminen ja sen mukanaan tuoma yliluonnollinen rauha, ei kokemukset. Tai joskus myös tiedollinen puoli tekee tepposet. Olemme niin oikean opin ja mustavalkoisen totuuden lumoissa, ettemme osaa antaa meistä niin varmalle tuntuvaa asiaa koeteltavaksi, niin kuin Raamattu opettaa. Jeesuksesta kerrottiin, että hän oli täynnä armoa ja totuutta. Eli Jeesus ei käyttänyt totuutta ja tietoa lyömäaseenaan. Jeesuksen velipuoli Jaakob kirjoitti kirjeessään ylhäältä tulevasta viisaudesta, joka kulkee pyhän hengen täyteyden synnyttämä viisauden ja tiedon kanssa käsi kädessä seuraavasti. Ylhäältä tuleva viisaus on ensinnäkin puhdas, sitten rauhaisa, lempeä, taipuisa, täynnä laupeutta ja hyviä hedelmiä. Ei sillä saa lyödä, eikä sellaisella voi edes lyödä, joka on taipuisa, lempeä ja rauhaisa. Jos käytämme Jumalan sanaa lyömäaseena, on Jumalan pyhä henki väistynyt tilanteesta ja jäljelle on jäänyt tyhjät sanat, joita sielun vihollinen saa sivaltaa kauttamme. Ja tähän meistä on valitettavasti jokainen syyllistynyt. Jaakob jatkaa. Se, eli ylhäältä tuleva viisaus, ei epäile eikä teeskentele.
Siis jos meistä tuntuu siltä, että joku esiintyy, eikä ole aito, vaikka kuinka kerskuu itsestään tai hengellisyydestään, niin meidän on Jumalan edessä kyseltävä, että onko totuuden henki tämän todistuksen takana, että täyttääkö Jumalan pyhä henki tätä ihmistä. Jumala sanoo Moosekselle nimekseen, minä olen. Siis kun Herra täyttää omansa hengellään, niin hänen omansa saa olla aito oma itsensä. Se riittää, kuinka helpottavaa. Mekin saamme olla, mitä olemme. Miltä muulta pyhän hengen täyteys tuntuu? On yllättävää, kun Jumala alkaa opettamaan, että pyhän hengen täyteys ja se voima kulkeekin inhimillisen heikkouden kanssa käsi kädessä. Juuri kun Jumala on sanansa mukaan päässyt opettamasta apostoli Johanneksen kirjoittamasta asiasta. Nuorukaiset, te olette vahvoja. Jumalan sana pysyy teissä. Te olette väkevät. Te olette voittaneet pahan. Mutta Jumalan tässä tarkoittamassa heikkoudessa onkin kyse siitä, että me tule toimeen ilman Jumalaa. Olemme Jumalasta riippuvaisia. Paavali kirjoittaa toisessa kirjeessään Korinton seurakunnalle näistä asioista. Koemme olevamme heikkoja ja Jumalaa tarvitsevia. Ymmärrämme olevamme heikkoja. Elinsuhteet tekevät meidät heikoiksi. Sairaudet, köyhyys, ihmisten ilkeämielisyys, vihoineen ja vainoineen. Ja samaan aikaan sana todistaa ja pyhä henki todistaa, että uudesti syntynyt on pyhän hengen täyteydessä näissä tilanteissa. Kunhan katkeruus ja pelot ja muut tunteet eivät pääse hallitsemaan. Niin monet uudesti syntyneet ovat todistaneet, että tunteiden valtaa joutuminen on uskon ja pyhän hengen täyteyden suurin vihollinen. Pyhän hengen täyteyden kokemista ja läpielämistä voidaan kuvata, että se on jatkuvaa taidollisuutta keskittyä Jeesukseen ja hänen toimintaansa. Ja yllätys, yllätys, vaikka ei se mikään yllätys ole, että usko määritellään samalla sanoilla. Että se on luottamusta Jeesukseen ja hänen toimintaansa. Näin pyhän hengen täyteys ja voitelu ja usko kulkevat käsi kädessä. Mutta mehän elämmekin uskosta, emmekä näkemisestä ja kokemisesta. Näkeminen ja kokeminen ovat joskus uskon elämän seurauksia. Näitä hetkiä ja kokemuksia Jumala joskus sallii meille. Minua on puhutellut se, että Jeesus ei tehnyt syntiä siinäkään, kun ristillä ollessaan hän sanoi, että Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Se oli rehellisen ihmisen rehellistä tilitystä. Tässäkään hetkessä Jeesus ei joutunut tunteidensa valtaan, vaan me ymmärrämme, että hän oli Jumalan hengen hoitelemana. Hylätyksi kokemisen tai tulemisen kokemus on vahingoittanut niin monia ihmisiä ja kannamme niiden seurauksia. Mutta nyt Jumalan sana rohkaisee meitä, että koska hän, Jeesus, oli kiusattu niin kuin mekin, hän ymmärtää meitä ja voi meitä kiusattuja auttaa.
Siis vaikka kukaan muu ei sinua ymmärtäisi, niin Jeesus ymmärtää. Oletko jo päässyt tällaiseen suhteeseen Jeesuksen kanssa? Siis olosuhteiden, paineiden aiheuttama heikkous tuo meidät lähelle Jeesusta, häntä tarvitseviksi. Niin usein Jumala toimii tällä tavalla meidän kohdallamme. Siis että tulemme Jeesusta tarvitseviksi. Ja tämä on yksi avain Pyhän Hengen täyteyteen. Mitä lähempänä uskova elää Jumalaa ja sitä, että haluaa elää lähempänä Jumalaa, niin sitä enemmän Jumala täyttää häntä hengellään. Tässä tulee esiin Pyhän Hengen täyteyden ja hengellisen kasvun välinen suhde. Mitä kasvaneempi uskova on hengellisesti, eli mitä lähempänä hän pystyy elämään Jeesusta joka hetki, sitä vähemmän Jumalan tarvitsee vääntää ja kääntää tätä ihmistä eri tilanteissa ja käyttää esimerkiksi hankalia elinolosuhteita, että saisi omansa täytettyä hengellään. Pyhän Hengen täyteys siis tuntuu olevan joskus täynnä halleluja-tunnelmia. Elämä tuntuu niin helpolta. Joskus taas on paljon Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit tunnelmaa. Mutta kun näitä asioita avaa, niin kyseessä onkin se tapa, millä Jumala haluaa pitää meitä lähellään siinä tilanteessa. Ja saa meidät keskittymään itseensä ja etsimään itseään. Molemmilla on aikansa ja tilanteensa, niin kuin Herralle Jeesuksellakin oli. Vaikeuksilla ja keidashetkillä. Minua on puhutellut myös Luukkaan evankeliumin kohta luvussa 24, jossa kerrotaan Jeesuksen ilmestyneen opetuslapsille kuolemansa jälkeen. Jae 41 kertoo, se kuuluu näin, mutta kun he eivät vielä uskoneet ilon tähden, vaan ihmettelivät, sanoi hän heille, onko teillä täällä jotain syötävää? Ilo ja epäusko kulkivat tässä käsi kädessä. Jeesus yrittää aina murtaa epäuskon elämästämme. Kaikki äärimmäiset tunteet ja niiden etsiminen ja halu paeta voimakkaisiin kokemuksiin on vaarallista. Jeesus toimii tänäkin päivänä siten, että hän etsii ratkaisua murtaa epäuskon kahleet elämästämme, niin kuin tämä Luukkaan Raamatun kohta todistaa. Tuo kohta jatkuu ja voimme ajatella, että kun Jeesus alkoi syömään heidän nähtensä, tunteet ja tilanne tuntuivat rauhoittuvan. Pyhän Hengen toiminnasta uskovan kohdalla olen kuullut sanottavan, että hän joko täyttää uudesti syntynyttä ihmistä tai murehtii hänen kohdallaan. Kun Pyhä Henki murehtii uudesti syntyneen ihmisen kohdalla eikä pysty täyttämään häntä, niin silloin uudesti syntynyt haluaa selviytyä ilman Jumalan apua. Taikka ymmärtämättömyyttään kulkee oma ego edellä, eikä Kristuksen jalanjäljissä. Tämä on taas semmoinen asia, että mä uskon, että meille jokaiselle tämäkin sanankohta on puhutteleva. Etsitään Jeesusta, joka ainoastaan voi tukahduttaa kestävästi pahan olomme ja elämämme tyhjyyden. Jos uppeudumme
tunne maailmaamme. Emme löydä lopulta kuin kaksin verran pahaa oloa ja elämän tyhjyyttä. Emme saa mitään itsemme lisäksi, jota meillä jo ei ole, koska tunteet ja tuntemukset ovat peräisin tästä meidän psykofyysisestä olemuksestamme. Pyhän Hengen täyteyden aikaansaamat asiat lähtevät Jumalan ja Herran Jeesuksen aarrekammiosta, sieltä taivaan valtaistuimen tyköä. Ja Pyhä Henki välittää nuo aarteet meille muuttumattomina. Aina emme edes ymmärrä tai tunnista omalla kohdallamme Pyhän Hengen täyteyttä. Koska Pyhällä Hengellä täyttymiseen riittää, että Jumalan lapsi elää lähellä Jumalaa ja haluaa turvautua häneen. Eli tietoisesti haluamme olla ja elää Jumalan yhteydessä ja hänen ohjattavanaan. Tämä riittää Pyhällä Hengellä täyttymiseen. Siinä on hyvä olla. Siis Jumala voi täyttää meitä hengellään, vaikka meillä ei olisi tiedollisella tasolla opetusta tästä, taikka meillä olisi jopa väärää opetusta Pyhän Hengen täyteydestä. Jatkuva Pyhän Hengen täyteys on Jumalalle arvo ja tavoite uudesti syntyneiden joukossa. Jotta tämä Pyhän Hengen täyteysasia voisi meille aueta ihan koko rikkaudessaan, meidän pitää ymmärtää jotakin Jumalan luonteesta ja olemuksesta, Jumalan persoonasta. Ja se on se, että Jumala haluaa auttaa ihmistä. Kun alat ajattelemaan Jumalaa, niin onko yksi ensimmäisistä ajatuksistasi se, että Jumala haluaa auttaa sinua? Jos ei, niin sinulla on hienoja rikkauksia vielä opittavana Jumalasta. Psalmin 121 kirjoittaja oli tämän oppinut Jumalasta. Apu minulle tulee Herralta, joka on tehnyt taivaan ja maan. Taikka Daavid psalmissaan 62 kertoo, Jumalaa yksin minun sieluni hiljaisuudessa odottaa, häneltä tulee minulle apu. Jos emme ole tätä Jumalan perusluonteesta ymmärtäneet, niin meidän on vaikea oppia Pyhällä Hengellä täyttymisen teologiaa. Käytännössä siis aina, kun uudesti syntynyt ihminen turvaa Jumalaan, tulee Jumala hänelle avuksi. Ja vielä tähän loppuun. Kun me uudesti synnymme, niin Jumala antaa meille 4 uutta tai uudistuvaa elämää elettäväksi. Ja näissä kaikissa Jumala haluaa auttaa meitä. Ja tämä Jumalan apuhan on aina luonteeltaan Pyhän Hengen osallisuutta, voitelua ja täyteyttä elämässämme. Tämän saman asian voimme sanoa vielä tarkemmin, että kun Jumala antaa meille nämä 4 uutta tai uudistuvaa elämää elettäväksi pelastumisemme jälkeen, niin hän ei vaadi meiltä koskaan mitään ilman, että auttaisi sen toteuttamisessa. Ja se apu tulee Pyhän Hengen kautta elämäämme. Eli ensimmäinen, kun me uudesti synnymme, niin se on tämä iankaikkinen pelastuminen. Me ymmärrämme tämän asian ja käydään uudesti syntymistä vielä sillä lyhyesti läpi, että Johanneksen evankeliumi ensimmäisessä luvussa ja 12 on kirjoitettu näin, että kaikille, jotka ottivat Jeesuksen vastaan, hän antoi voiman tai oikeuden
tulla Jumalan lapsiksi. Ja tämän pelastuneemmaksi ihminen ei koskaan voi tulla. Tämän enemmän iankaikkisuutta ihminen ei voi koskaan saavuttaa, kuin siitä, kun sinä hetkenä ihminen saa. Uudesti syntymisessä ihmisen osuus on se, että ihminen ottaa Jeesuksen Herraksi ja vapahtajaksi. Ihminen ymmärtää, että Jeesus on sovittanut hänen syntinsä ja lisäksi aloittaa loppuelämän kestävän henkilökohtaisen kilvoitustyön. Jumalan osuus on se, että hän ennen tätä uudesti syntymistä on Pyhän Hengen kautta todistanut itsestään, iankaikkisuudestaan ja uudesta elämästä ihmiselle. Lisäksi hän on antanut synnin tunnon henkensä kautta etsikkoajassa olevalle ihmiselle. Lisäksi hän vetää ihmistä luoksensa Pyhän Henkensä kautta. Uudesti syntymisessä Jumalan Pyhä Henki tulee asumaan ihmiseen ja ihmisestä tulee Pyhän Hengen temppeli. Jumala antaa ihmiselle rauhansa, joka on yliluonnollinen, koska Jumala antaa ihmiselle hänen syntinsä anteeksi. Ja näin ihminen saa myös pelastusvarmuuden. Muut henget väistyvät Jumalan Pyhän Hengen tieltä. Joskus uskova saattaa epäillä itseään, että hänessä pelastumisen jälkeen vaikuttavat jotkut henkivallat. Esimerkiksi jos hänellä on addiktisyntejä, siis riippuvuuksia, tai syvää katkeruutta tai vihaa. Mutta kyse on onneksi silloin vain ihmisen omasta lihallisuudesta, joka ikään kuin pistää kaikkensa peliin, ettei sen tarvitsisi puhdistua ihmisestä. Tästä päästäänkin onnistuneeseen kilvoituselämään, joka on toinen uusi elämä, mikä me saadaan uudesti syntymisemme jälkeen. Kilvoituselämä. Sen onnistuminen perustuu suoraan Jeesuksen ristintyöhön. Eli koska Jeesus on onnistunut siellä, niin kaikki ne asiat, mitä Jumala puhuu uudesti syntyneelle ihmiselle, ihmisen omalle tunnolle, parannuksen tekemisestä, niin ne tulevat onnistumaan. Koska Jeesus ei epäonnistunut ristillä, eikö? Mutta tämäkin asia on meille myös yliluonnollinen ihme. Onnistuneen kilvoituselämän ydin ei ole se, että me onnistumme, vaan se on se, että Jeesus tuo ulkopuolelta meihin sen onnistumisen. Roomalaiskirje 8.13 kertoo, että lihan teot kuoletetaan hengellä, eli Jumalan Pyhän Hengen kautta. Tämä on Jumalan osuus. Ihmisen osuus on tunnustaa syntinsä ja kääntyä niistä pois. Olennainen osa onnistunutta kilvoituselämää on viipyä Jeesuksen edessä niin, että synnin vastustamisen pystyy aloittamaan armahduksesta ja anteeksi saamisesta käsin. Puhtaalta pöydältä. Aika usein on hyvä saada keskustella hankalista kilvoituselämään liittyvistä asioista jonkun luotetun, kasvaneemman kristityn kanssa. Tästä samasta asiasta kertoo vielä roomalaiskirjeen 6. luku, luen tästä jakeesta 4 eteenpäin. Meidät on siis yhdessä hänen kanssaan haudattu kasteen kautta kuolemaan, niin että kun Kristus herätettiin kuolleista isän kirkkauden kautta, samoin mekin vaeltaisimme uudessa elämässä. Jos kerran meidät on näin yhdistetty hänen kanssaan
yhtäläisessä kuolemassa, me olemme yhtä hänen kanssaan myös ylösnousemuksessa. Mehän tiedämme, että vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiin naulittu, jotta synnin ruumis kukistettaisiin, niin ettemme enää syntiä palvelisi. Kilvoituselämää on se, että omatuntomme herkistyy Jumalan hengen kautta. Omatuntomme herkistyy esimerkiksi Jeesuksen kylväjävertauksessa esiin ottamiin asioihin. Tunnistamme itsestämme samoja pelkoja, mitä maailman ihmiset pelkäävät, ja himoja. Näiden vastustamiseen ja voittamiseen saamme apua. Jumala toteuttaa sen Pyhän Hengen voitelun kautta. Oma voimamme ei riitä, ja usein saamme hämmästyä sitä, että jotain on tullut avuksemme ehkä vuosien kipuilun jälkeen. Ja se tuntuu ihmeelliseltä, ja se on ihme, Jumalan Pyhän Hengen teko. Samoin kielen synnit. Ja sitten jossakin välissä omatuntomme rupeaa puhumaan meille, että hengenhedelmän tuottaminen onkin tärkeää. Ja alamme tutkia niitä asioita. Ja tämäkin on Pyhän Hengen täyteyden aikaansaamaa hedelmää, siis tämä hengenhedelmä. Samoja asioita pitää joskus vuosikausia viedä Herralle ennen kuin vapaus tulee. Mutta samaan aikaan kuulemme toisilta uskovilta voittoja hengenhedelmäasioissa ja muissa asioissa, joten jaksamme keskittyä asiaamme. Jumala herättää meissä aina toivoa. Kolmas uusi elämä, mikä me saadaan uudesti syntymisemme yhteydessä, on seurakuntaelämä. Seurakunnassa palveleminen. Seurakunta on se yhteisö maan päällä, missä Jumala haluaisi vaikuttaa kaikkein eniten. Siksi Jumalasta tuntuu turvalliselta, kun hän näkee seurakunnan rukoillen etsivän sekä johdatusta että toteuttavan rukoille niitä asioita, joita se on koettelun jälkeen tunnistanut Jumalan johdatukseksi kohdallaan. Tähän liittyy myös seurakuntien jäsenten oma taidollisuus elää lähellä Jumalaa kilvoituselämässä. Sekä johdatuksen että seurakunnan teot Jumala toteuttaa Pyhän Henkensä avulla ihmisten kautta, täyttäen heitä hengellään. Tätä on Pyhän Hengen voitelu seurakunnan keskellä. Se on kaikkien seurakuntalaisten havaittavissa tasapuolisesti ja ulottuu siis ihan seurakunnan jäseniin saakka, koska se toteutuu seurakunnan jäsenien kautta. Jumalan Pyhän Hengen voitelussa kukin jäsen toimittaa oman tehtävänsä. Nyt mä otan vielä esille erityisesti nämä hengen armolahjat, joista Paavali kirjoittaa ensimmäisessä kirjessään korintolaisille luvussa 12-14. Nämäkin ovat osa Pyhän Hengen täyteyttä ja voitelua seurakunnassa ja sen jäsenten kautta. Nämä kolme elämää oli sellaiset uudet elämän osa-alueet, jotka Jumala tuo uudesti syntyneelle ihmiselle. Eli kun tässä käytiin läpi, se on Pyhän Hengen täyteys se avain, minkä kautta Jumala kutsuu näitä uusia elämiä elämään. Mutta vielä neljänneksi me voidaan ajatella sillä tavalla, ja on totta, että
Jumala haluaa uudistaa meidän elämämme omassa perheessämme, perhekunnassamme ja omassa yhteiskunnassamme. Eli kun me sielläkin olemme omalla paikallamme. Näihin kaikkiin Jumala on varannut hengen täyteyden uudesti syntyneen ihmisen avuksi. Taidollisuus elää oikein oman perheen, suvun ja yhteiskunnan keskellä on semmoinen oppimisprosessi ja sen tulos. Siksi myös Pyhän Hengen täyteys ja voitelu kasvaa oppimisemme kanssa käsi kädessä. Joskus käy niin, että perhe, suku tai paikkamme yhteiskunnassa vie sydämemme ykköspaikan Jeesukselta. Silloin taustalla on usein moraalinen kömmähdys, eli ontuva henkilökohtainen kilvoituselämä. Ihminen on kadottanut ensirakkauden Jumalaan, eli Jumala ei olekaan ensisijalla ihmisen arvoasteikossa. Jumala ei kuitenkaan salli todellista iloa, onnea ja menestystä, jos näin meille käy, vaan Jumala haluaa todistaa meille, että näin on käynyt ja uudistaa meitä. Eiköhän tämä ole vähän semmoinen asia, että tämäkin koskettaa meitä kaikkia. Mietitään kantaisä Joosefia Egyptissä. Hänen poikansa ja sitä seuraavat sukupolvet, siis Joosefin omat jälkeläissukupolvet, eivät vaihtaneet sydämen jumalaansa Egyptin epäjumaliin ja loistoon. Vaikka Egyptin kakkosmiehen jälkeläisinä siihen olisi ollut hyvät mahdollisuudet. Jumalalle on arvo, että tämän päivän yhteiskunnissa ja valtioissa kaikilla olisi hyvä elää. Mutta me tiedämme sen, että näin ei ole tällä hetkellä. Mutta me ymmärretään, että tämä on arvo, koska todisteena tästä on siitä, että se on Jumalalle arvo, on se, että Raamattu puhuu niin paljon tästä ihmeellisestä tuhatvuotisesta valtakunnasta, jota Jumalan kansa on aina odottanut Raamatun lupaukseen, lupausten pohjalta. Silloin täällä on ihmisen hyvä elää, niin kuin oli paratiisissakin. Ja Jumala haluaa toteuttaa vielä tämän ajan täällä ihmisten keskuudessa. Mutta nytkin tässä katoavassa ja pimenevässä maailmassa nimenomaan Jumalan pyhän hengen täyteys ja osallisuus meidän kanssa on avain siihen, että Jumala aukaisee meille henkilökohtaisesti latua kesät talvet täällä maan päällä. Mitä enemmän me uudesti syntyneet vartumme täällä ajassa, sitä enemmän me huomaamme, että kuinka paljon Jumala on kasvattanut meitä Pyhän Hengen täyteyden kautta ja sen myötä, kun olemme löytäneet paikkamme perheessämme, suvussamme ja yhteiskunnassamme. Ja sen lisäksi meille on suuri kasvun paikka ollut se, että kun hän on halunnut vaikuttaa Pyhän Henkensä kautta rukouksiimme ja toimintaamme, perheemme, sukujemme ja lähimmäistemme kohdalla. Kaikkea sitä lopputulosta me ei tule koskaan näkemään, mitä todistamisemme ja esirukouksemme on saanut aikaan. Mutta monelle Jumala on todistanut, että vielä näin ja näin tulee käymään. Tämä on sitä
Jumalan pyhän hengen täyteyttä meidän kohdallamme. Rukoillaan. Herra, kiitos siitä, että sä oot tullut meidän tykömme. Sä et ole jättänyt meitä yksin. Herra, kiitos siitä, että sä haluat siunaamalla siunata meitä ja olla meidän kanssamme pyhän henkesi kautta. Herra, mekin tässä haluamme nyt siunata toisiamme. Herra, me ollaan toistemme jäseniä. Herra, me kiitetään tästä eletystä elämästä. Herra, me kiitetään siitä, että meidän ei ole tarttunut olla yksin. Herra, sä oot luvannut olla joka päivä meidän kanssamme maailman loppuun saakka. Aamen.